Toi meinaa sitä, että mä oon oikeesti dead eyed. Mitä? Oh my god, mä sanoin, että mä oon dead eyed. Oh my god, mä säikähdin. Mut okei, okay. Niin kuin te kuulitte, että pitää odottaa full game, niin tää on demo. Ja tää on SCP Blackout demo. Moni on halunnut, että mä kokeilen tää peliä, joten... No, tämä on te onnenpäivä, kaikki jotka on haluntaan taskulampuja näin ja... Jaa, täällä on batteri, toi juttu, täällä on VR-mahdollisuus. Tää niinku kertoo mulle kaikkia ohjeita täällä ja mitäs muuta. Okei, täällä on vaan ohjeita, ei tää on turha huone. Mut tosiaan, Metsi on backpack, mä en äsken jo sanonut. Ja vaikka kauhu keskiviikko ei olekaan, niin hällä väliä, koska kauhu tulee muulloinkin kuin keskiviikkoisin. Mä oon pakko päästä täältä pois, mä en jaksa kuunnella. Hiljaa täällä! Mut niin, täällä on story mode, joka tulee sitten kun peli julkaistaan. Sitten täällä on survival mode, ja sekin tulee sitten. Ja sitten täällä on demo, johon me päästään. Ja hei, muistakaa käydä seuraamaan instassa, sieltä löytyy no kuvia, mitäs muutakaan. Mut joskus mä laitan semmosia kuvia, jotka vaikuttaa YouTube-videoihin, joihin te voitte vaikuttaa, joten menkää seuraamaan, ottakaa se haltuun. Mut enimmäis mennä auttaa tää demo. Alright, eli oho, onpas mössöä. Hei, my daddy. Mut niin, mun pitää selviytyä ja päästä hissiin, ja tuolla riehuu joku hirviö. No sen mä voin sanoa, että mä en tuu selviytyä. Mä en oo ikinä pelannut näitä pelejä, niinku, no, vanhimmat tilaajat tietää. Mä oon vaan kattonut joskus ennen kanavani aloitusta, mä en muista keneltä se oli, mutta mä oon joskus kattonut sitä vanhaa SCPtä, mutta... Mä pääsin ulostamaan sellistä, mä en tiedä onko se hyvä vai huono juttu. Okei, mä tarvitsen keycardeja, mulla ei oo mitään. Jaha, täältä on mennyt joku tyyppi ja hänet slaijattiin suoraan oven edes. Okei, okay. Thank you. No mitäs täällä? Ahaa. Täällä näyttäisikin olevan jotain tosi mielenkiintoista. Voinko mä ottaa tämän lampun? Voinko mä ottaa sen? Mä en voi ottaa sitä. Tää on lisää bloodia. Ja tähän on kans kuollut joku. Not goody. Ai, tänne pääsee. Jasso. Deerus. No täällä on mulle taskulamppu, täällä on battery ja sitten täällä okei, palomasiinaan käyttää, täällä on keycardi meikälle. Täällä on turhuuksi ja sitten täälläkin joku tälleen. Mä en rupea koskemaan siihen, koska mä en varmaan demostarte mitään interesting. Täällä on lisää pottereita. Onko täällä mitään muuta? Täällä on taas... Okei, tää keycard ei sovi tähän ja mitäs tuossa ei mitään. Alright. Mulla on väärä keycardi. Onks täällä mitään interesting? Täällä on vaan veriläikkä. Jammee. No nyt meidän pitää kokeilla kaikkia näitä juttuja. Ai mä pääsin tänne. Hello! Kukkuu! Mä pääsin tällaiseen mestaan. Mikä täällä on? Okei. Okei, temp holding, okei, eli lämmitysjuttuja sinne ei pääse. Okei, tää keycardi ei oo kaikkea, mä olisin, että onks tää joka huoneeseen? My mind is changing. Jaha, sun mielesi muuttuu. Onks tässä niinku ideana joku, että täällä on tehty jotain kokeita ja sitten ihmisistä on tullut hirviöitä? Mä en siis tiedä tämän pelin ideaa, mä en oo pelannut tää peliä, mä en... Nice. Tosi kivaa. Täällä ei sähköt riitä. Täällä ei niinku sähköt riitä ja mulla on väärä keycardi. Mä oon umpikujassa. Tää mies... Oh my god, täällä on pimeää. Eli sähköt ei oikein tahu kantaa tätä paikkaa, joten mun pitää toimia seminopea. Okei. Epäilyttäviä ääniä, mutta... I'm losing myself. Mä huomaan, sä oot räjähtänyt, dude. Mä huomaan, että sä menetät itses. Sitten täällä on sektor 3. Me ei päästä sektor... Kivoja ääniä, hei! Ai mä pääsin sinne. En mä ehkä olisi halunnut tänne, mutta täällä on joku punkkahuone. No täällä on keycardi. Alright. Ja siellä on... Onks ne? Ei, ne ei oo ammuksia. No mä sain yhden keycardin lisää. Sehän on ihan niinku perfecto. Mun pitää päästä jonnekin. Älkää please syökö mua vielä. Mä en ole valmis kuolemaan. Hee no. Hetkonen, miksi tää ovi aukes? Hetkonen. Okei. Okay. Mä näin siellä hirviön, joten mä oon menossa tänne. Eli hirviö spotattu.
I'm out here. Minä en mene minnekään, missä on hirviöitä. Okei, mä oon nähtävästi menossa jonnekin, missä on hirviöitä. Nice. Tonne mä en oo pääsemäs. Nice, nice, nice. Täällä on tosi pimeää ja se hirviö oli siellä. Mä en tiedä, seuraako se hirviö mua. Hello. Täällä on tosi pimeää. I don't like that voice. Tää kuulostaa siltä, että joku kävelis täällä. Mä oon niinku... Oh my god! Täällä on tosi, tosi dark! Oh! Okei, mä en tykkää näistä äänistä. Mä oon niinku... Mä voin rullaa tätäkin. What is happening? Mä menen pois täältä. Mä en tiedä, mitä mä teen. Mä rikon tän... Ui... Oh my god! I'm gonna die! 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 I'm gonna die, so. Okei, täällä on vähän enemmän näitä örimöyryjä. I'm gonna die so badly. This is so horrible. Mä olen umpikujassa. Mahdista. Voinko mä tätä palosammuttimia hakata niitä? Niinku really? No mä teen tämän. Mun pitää varmaan tehdä tämä, jotta mä... Oh. Mitä mä tehdään? Kuolenks mä tänne? What is happening? Hui kauhia. Pääsinkö mä nyt tänne? Mä olen puhdas. Mä oon siis niin puhdas, ettei toista puhtautta löydy. Mä en osaa ladata mun taskulampua. Oh my god, I'm gonna die so badly. Mä en pääse pakoon. Okei, nähtävästi mä en kuollutkaan mihinkään. Eli toi iso möykky on vaan säikytteli. Säikyttely! Ai taasko sä tuut? Mä en tiedä mitä mä teen. Hetkonen. Siis mitä mä teen sulle? What I need to do for you? Nytkö sä tapat mut? Okei. Ai nyt se tappoi mut. Goal here is to survive. And I must say, you're not terribly good at doing that. Considered taking up another hobby. Tää käskee mua ottaa toisen harrastuksen, koska mä oon niin huono. No tota game! Eikö mun pitää vaan resettiä, mä painoin vahingossa main menuun. Voi räkä! Ai, täällä on vessa. Really nice! Beware the vents! Mun pitää varoa venttiilejä. Onks toi hyvä vai huono asia, että peli sanoo mulle varo venttiilejä? Täällä tapahtuu ruikut. Ah! Hello play! Mikä sä oot? Mä en nyt välttämättä haluaisi leikkiä sunkaan, mut sä oot tosi pelottavan näköinen, ootteks samaa mieltä? Tosi niinku creepy-deepy. No okei, toi haluaa pelata munkaan. Mä en nyt oikein halua pelata sunkaan. Mä huomasin äsken, että mulla on vartalo, mulla on vaan taskulampu tossa. Onks täällä... bloodia pöntössä. Okei, täällä ei oo mitään interesting. I'm out here, stupidos. Mä oon missannut keycardion game. Jossain on keycardi. Onks se keycardi sulla kenties, kun sanoit play? Sulla ei oo keycardia, sinä huija. Hello! Hei, tää vessa oli varattu! Tämä vessa oli varattu, stupido. Mä en tiennyt, että nää on jo täällä. Pääsis mä tänne? Mä en pääse minne... Ai, se on kirja. Toi meinaa sitä, että I'm so dead-eyed. Toi meinaa sitä, että mä oon oikeesti dead-eyed. Mitä? Oh my god, mä sanoin, että mä oon dead-eyed. I'm gonna die. Mihin mä meen? Oh my god, se sai mut kiinni. En mä pääse sitä edes pakoon, vaikka mä juoksen. What that mean? Oh my god. Hei, et tuo tänne. Mitä sä tänne pääsit? Okei, okay, I'm so dead-eyed. It's like you're trying to die. Mä kokeilen vielä yhden ja mä en yritä kuolla. Toi oikeesti dissaama toi tyyppi. Se on just silleen, että mä vannon, että sä et edes yritä selvitä. Mä siis niin vannon tämän. Sä et... Oh my god! Sä et nyt nää mua. Mä menen tänne turvaan. Sä et näe ketään. Mä olen näkymätön niinku... Do you know that? Siis se keycard ei oo vieläkään täällä. Täällä se on.
Mä en rikkonut peliä, nyt mä tiedän mihin mä meen. Mä pääsen tänne. Why this place? Warehouse. Mä pääsen tännekin. Mä pääsen varas. Mitä? Jaa, nää... Oh! Mikä sä oot? Hyi kauhea! What is this? What is this? Miks mä en voi kyykkyä tässä pelissä? Mä haluan lyödä sua. Ai, tällä voi vissiin säikytellä niitä silleen... Okei, sä oot tosi beautiful, if I can say. Mä en pysty enää tekemään mitään. Mulla on tosi huonosti tätä patteria. Toi säikäytti mut niinku kypällä. Toki toi on joku jalkapurja, joka niinku puree sua jalkaa ja aiheuttaa sulle ripulit. Ripulit. Ripulipää. Hän on nyt ripulipää virallisesti. Okei. Oh my god. Se kuitenkin tulee tänne heti, kun toi ovi aukeaa. Mä niin tiedän. Lyödään vetoa, se tulee tänne, kun ovi aukeaa. Ai, se ei tullut tänne, kun ovi aukeaa. Alright. I'm so dead right. Mitä mä lataan? Ah, oh my god. Mä en voi... Jaha. Mä en voi käyttää tota, kun toi hirviö on tuolla venttiilissä. Eikö se ole aika huijausta? Kattokaa tässä silmiä. Eikö se... I'm coming for you. Oh, oh, oh. Okei, okay, se... Stop the blood flow. Yeah, I'm so bad at this. Eiköhän tää ollut tässä. Mä yritin parhaani, mutta I can't do it. Mut menkää te ihmeessä kokeilemaan. Linkki on videon alla tähän demoon ja muistakaa painaa Matti eli peukkua ja muistakaa painaa tilausnappulaa, jos olette uusi kanavalla ja muistakaa myös seurata meitsin Instaa. Tältä erää se olisi moikkaa!